että mä vein joka päivä ruokaa äidille. Sitten mä katsoin aina jääkaappiin, kun oli samat kipot aina siinä. Ja mä sanoin, että sä et ole syönyt mitään. Juu, mä oon keittänyt puuroa ja siinä oli sitten se kauha siinä puurokattilassa kiinni näin, seisoi. Että mä oon syönyt puurot tänne, mutta mä sanoin, että sä et ole syönyt mitään jääkaapista ruokaa. Ja sitten sanoin, että joo, kyllä mä ehdin syödä. Ja sitten mä vaan kuulin, kun homeessa oli ruuat ja mä poistin aina ne vanhat sieltä pois ja aina vain vein uut. Silloinhan huomaa, niin kun, että kaikki ei ole niin kun kunnossa enää. Ja se, mikä on tärkeää vanhuksilla, on se, että ne syö. Mutta moni ja juo. Ja sitä mä painotin kanssa aina, että muista syödä ja juoda. Laita kannu siihen, että sä näet, miten paljon sä juot. Mutta kun ne ei halua juoda, koska sit pitää juosta vessassa. Ja se on aika työläistä.